Tchadam, Rahapodin jakso 313. Tämähän on ihan kuin toi Akuankan rekkarinumero. Päästiinhän me sinne. Päästiin. Se oli kyllä hieno saavutus ja silloin pikkupoikana niin Akuankka oli muy bueno. Ja kyllähän se vähän näin on. Mutta hei, uusi vuosi, uudet kujet, niinhän sitä sanotaan. Mutta olisiko se nyt tähän aikaan paremmin sopivaa, että me vähän niin kuin kierrätettäisiin näitä vanhoja hyviä kujeita. Miksi täytyy joka vuosi olla uudet kujet? Kyllä, me vissiin aina kierrätetään, mutta ei välttämättä edellisen vuoden kujeet, vaan jostain historiasta olevat kujeet. Mutta ne tulee jos random järjestyksessä kuitenkin. Ne tuntuu vaan uusilta, koska siitä, no retrokujet, niistä on kauan. Jo vuosi tai 2, mieti, tai Joo. 10. Mutta hei, tosiaan uusi vuosi ja terveiset Lapista. Jaha. Mä kävin siellä paikan päällä katsomassa, onko lunta vielä. Ja kyllä sitä oli. Ilmastonmuutos ei ole sitä vienyt pois. Ei vielä. Mutta muutaman muutoksen mä havaitsin kyllä. No. Matkalla sinne, niin varsinkin tämä Perämeren pohjukka kaikki, ne oli ihan miinotettu tuulivoimaloilla. Roottorit punaisena, ne pyöri siinä matkalla sitten, että sitä sähköä, sitä vihreät sähköä, niin sitä näköjään tulee. Kyllä. Ja toinen juttu, mitä mä havaitsin siellä Lapissa, siellä ei enää yhtään suomenkielistä palveluammatissa. Siellä on oikeasti myyjät, kaikki muut palveluammatit, kokit, respatyypit, niin ne ei ollut enää suomalaisia. Laskettelurinteen lanoittajat. Ei ketään. Poronkäristys oli vaihtunut johonkin aurinkokuivattuihin tomaatteihin ja sun muu. Oikeasti? No, voisiko olla, että sä nyt vähän vedät niin ulkolaitaan? No, mä pikkusen vedän nyt ehkä vähän värikynää tähän tarinaan. Okay. Mutta iso kuva oli se, mitä mä huomasin, että mä en tiedä, mihin ne suomalaiset oli kadonnut, mutta oikeastaan se oli pakon sanelma juttu, että niiden pitikin kadota, koska siellä oli niin paljon ulkkareita. Siellä puhuttiin ranskaa, espanjaa, hollantia, tämmöisiä kieli. Ei suomalaiset edes osaa näitä kieliä. Ja sitten kun siellä on niinku kasa turisteja, ummikkoja tuotu Lappiin, niin. Vähän uuden vuoden ja joulufiilistä hakemaan, niin eihän suomalainen nyt osaa ranskaksi kertoa, että mikä on revontuli tai... Revontuli? Niin. Yeah. Le revontuli? Ja niin. no joku tämmöinen. Käyhän se. Niin. No sä voit yrittää yhden sanan sanoa, mutta sun oikeasti pitäisi kertoa, että milloin sä katot sitä ja kenen kanssa ja lähdet tuonne pimeyteen hortoille ja mihin pitää soittaa sitten hakemaan sieltä ja kaikki muuta. Ei se onnistu. Ei. Sinne pitää oikeasti tuoda sitten paikalliset paikat. Mutta nytten, koska siellä on niin paljon näitä palveluhenkilöä ulkomailta, niin nyt kaikki pohjoisen peräkammarin pojat, nyt kaapasette siitä teidän moottorikelkkanne takaritsille vaimo, joka pussaa monella kielellä. Tämä on niinku once in a lifetime -tilaisuus. Okei, tästä tämä lähtee, tämä uusi vuosi. Kyllä. Oliko tämä nyt uusi vai vanha kuje? Eiköhän toikin ole kohtalaisen koettu ja testattu ja hyväksi todettu, en tiedä. Mutta nyt olisi niinku semmoinen window of opportunity. Niin, no jos ne nyt niinku oikeasti tulee koputtamaan oveen, niin Niin mikä ettei? Niin mikä ettei. Miksi ei, kyllä. Mutta tämän päivän isompi agenda oli meillä tarkoitus, koska uusi vuosi me mulkaistaan kunnolla nyt tähän vuoteen. Mitä tämä tuo tullessaan? 2022 ei ollut kovin kummonen vuosi. Oli kaiken näköistä. Joo. Mutta voisiko 2023 olla parempi? No sitä selvitetään. No nyt. sitä selvitetään nyt. Mä ajattelen, että ei nyt tyhjennetään pajatsoa tuohon heti ensimmäiseksi. Mutta ei pelkästään nyt siihen, että mitä meidän ennustukset. Me halutaan nyt eka vähän katsoa, mitä Wall Streetin, eli siellä rapakon takana, 500 kovinta propellipäätä on asiasta mieltä. Eli jolla on huomattavasti isompi palkkakuitti tai summa palkkakuitissa kuin meillä. He työkseen tutkii, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Eli Bloomberg haastatteli näiden isojen toimijoiden, Wall Streetin isojen toimijoiden 500 strategistia, kysyi heiltä, että mitä he näkevät nyt edessäpäin. Miltä tämä tulevat, sanotaan, niin kuin tämä vuosi ja ehkä seuraava näyttää, että mitkä on nämä talouden isot syklit, miten he näkevät tämän tilanteen. Ja siitä tuli muutama tämmöinen nosto, niin voitaisiin käydä ne tässä ekaksi läpi ja katsoa, että ollaanko me niin kuin heidän kanssa samaa mieltä. Joo. Että tämä on sellainen vähän niin kuin konsensusnäkemys siitä, mitä tässä mahdollisesti olisi. Että all right. Aika semmoinen yhtenäinen näkemys oli siitä, että alkuvuonna lähettäisiin menemään tämmöiseen lyhyeseen globaaliin taantumaan, lamaan. Ei välttämättä kauhean syvään, mutta joka tapauksessa semmoinen olisi
tiedossa. Tarjolla. Ja jotkut puhuu tämmöisestä niin kuin teknisestä taantumasta, jotkut puhuu oikeasti, että siinä niin kuin tulisi tämmöinen globaali kunnon jopa lama. Niin siis tekninen taantuma tarkoittanee sitä, että talous niin kuin kutistuu. No, miten se nyt oli? Oliko se nyt määritelmällisesti 2 kvartaalia putkeen, kun tulee miinusmerkkistä, miinusmerkkistä kasvuun, niin vaikka sieltä vaikka monet parametrit näyttäisi, että ei olla taantumassa lamassa, mutta ihan vaan niin kuin lukuja katsomalla, että näin se olisi sitten. Mutta tämä oli aika semmoinen konsensusnäkymys. Mutta eniten ehkä pistää siihen, että nyt tässä on jotenkin niin kuin laskettu se, että mennään taantumaan ja sieltä tullaan ulos. Eli 2 tämmöistä sykliä, aika nopeatakin sykliä, niin vähän niin kuin tuntuu, että onko tämä enemmän tämmöinen oikeasti toive tai uskomus, kun sitten niin kuin et tieto, että näinhän se tulee tapahtumaan. Ja tämähän riippuu aika pitkälti siitä, että Fed ja EKP täällä Euroopassa tekee niitä kovia kiristyksiä rahapolitiikkaa, mikä sitten osaltaan aiheuttaa tämän. Täytyy nyt muistaa, että keskuspankin täytyy pysäyttää se inflaatio. Niin se on se prio 1. No se on se heidän mandaattinsa, siis keskuspankin tehtävä on ylläpitää vakaita hintoja, ja se on käännettynä suomen kieleksi, niin tarkoittaa sellaista 2% inflaatiota. Se on se niiden, niin kuin lukee siinä, kun sä kävelet keskuspankin ovesta sisään, niin siinä, niin kuin, siinä lukee niin kuin oven yläpuolella kultaisin kirjaimin. Latinaksi. Todennäköisesti en ole käynyt siellä, mutta että niin kuin vakaat hinnat. In vakaat hinnat we trust -tyyppinen juttu. Se on hakattu sinne niin kuin EKPn niin kuin päätekemisen niin kuin pääpilariksi, ja mikään ei alista tätä. Eli siis kaikki muut jutut, mitä EKP tekee, pitäisi olla alisteisia hintavakauden pyrkimykselle. Ja tällä hetkellä se vähän sellainen haukkamainen lähestymistapa, että nyt oikeasti tapetaan se inflaatio nopeilla, reippailla korotuksilla ja sen jälkeen, ja kaikki on laskenut pelikirjansa tänne, että tämä on se, mitä tulee tapahtumaan, ja sitten jos tämä tapahtuu, niin eka mennään näin vähän, mutta sitten tullaan sen jälkeen sieltä lopetetaan ne korotukset tai jopa sitten ruvetaan laskea sitä korkoa nopeasti, kun ollaan saatu tehokas reaktio siihen markkinalle. Mutta jos ei tämä tapahdukaan, tämä on kuitenkin vaan sitten olettamus jostain tulevaisuudesta, että näin todennäköisesti tapahtuu ja konsensus katsoo, että näin voisi tapahtua, mutta jos ei se tapahdukaan. Niin, meillä on tämä jakso EKP umpisolmussa, muistaakseni, mä en muista mikä numero se on, mutta siinä niin periaatteessa käydään taistot läpi, ei käydä niitä nyt tässä kohtaa, mutta EKP on aikamoisessa niin paikassa, koska sen pitäisi niin tuuttaa valkoista samalla, kun sen pitäisi olla mustaa, että se on, niin kuin, se on täys mahdottomuus, harmaa ei käy, eli sen pitäisi tehdä 2 asiaa, ja ne on niin kuin keskenään vastakkaisia, eli se pitäisi jarruttaa inflaatiota, mutta sitten pitää euron kasassa. Ja kun se jarruttaa inflaatiota, niin talous ottaa vähän niin kuin pataan, sille tulee lisää soraa niin kuin rattaisiin. Ja näin ollen niin Italian talous, niin kuin me tiedetään, niin se kyykkää, ja sitten sen täytyy toisella kädellä yrittää pitää rahapolitiikalla Italian pystyssä, kun finanssipolitiikan päätöksistä ei ole mitään apua. Ja näin ollen, niin Martti Hetemäkihän jossain jaksossakin totesi, että EKP:llä ei faktisesti ole keinoa. Mutta siis kyllähän tämä vähän tuntuu siltä, että tämä on vähän niin kuin enemmän toive kuin totta. Että joskus toiveet toteutuu. No joskus toiveet toteutuu, ja siis oikeasti, jos ikinä, niin toivotaan, että nämä niin kuin 500 Wall Street-strategistin toiveet nyt sitten toteutuu, koska on vähän kummallista ajatella, että tällainen maailmanhistoriallinen 14 vuoden aikana tai itse asiassa 20 vuoden aikana rakennettu korttitalo-tyyppinen kupla, niin että se niin kuin tavallaan puhkeaisi jotenkin hallitusti, varsinkin kun muistaa, että tänä aikana siis mitä rakenteellisia muutoksia ei ole tehty, siis talouksiin, vaan ollaan vaan menty sillä helpolla kortilla, että löysää rahaa vaan ihan hirveästi, se voi kuvitella, että mitä se meinaa, että kun talous pysähtyy,
niin kuin täällä perustalous on ihan todella huonossa hapessa, kun näitä rakenteellisia muutoksia ei ole tehty, niin tämä toipuminen on kaikkea muuta kuin helppoa. No mutta puhutaan nyt siitä, että nämä kaverit, nämä propellipäät, 500 propellit, ne ennustaa kuitenkin vaan tämmöistä keskimäärin tämmöistä taantumaa, lyhyttä taantumaa, ei mitään niin kuin lamaa. Mutta he näkee, että alkuvuosi on musta, mutta toisaalta syksy saattaisi olla jo, että elpyminen ja kasvu alkaisi silloin loppuvuosi, että se olisi oikeasti valkoinen tai valoisa. Niin tämän näköiseksi vuosi menisi, että vähän kieparitetaan näin, mutta sitten taas syksyllä, koska se on jo kauempana ja sinne voi niitä toiveita sitten ehkä enemmänkin kasata, että kyllä siellä syksyllä sitten siellä viimeistään se aurinko paistaa sieltä pilvenraosta ja siinä vaiheessa investoinnit käynnistyy ja sitä kautta sitten tulee sitä kasvua ja ehkä kasvufirmatkin saataisiin rahoitusta ja niin poispäin, niin oikeasti näitä kasvumoottoreita, niitä saataisiin kunnolla käyntiin. Toivotaan. Joo, mutta tämä tarkoittaa sitä, että nyt vähän, kun tämä on globaali ongelma, se ei ole pelkästään näissä kehittyvissä maissa, vaan myös Kiina ja Aasia, kaikki muut on ihan jumissa. Tämä on globaali, tämä ongelma, niin maailmantalouden kasvu, tämä iso kasvumoottori, koska suuri osa kasvusta on tullut jostain muualta kuin näissä kehittyneistä maista. Ne maat, jotka yrittää vasta niin kuin saada kiinni näitä kehittyneitä maita, niin ne on kanssa jumissa tämän kanssa. Et silloin kun rahahanat on kiinni Jenkeissä, niin ne on kiinni sitten ne dollarirahahanat kaikissa muussakin. Ei ole oikein semmoista, että nyt joku pieni kaakkoisida maa rokkaisi tässä tämmöisessä tilanteessa, vaan silloin oikeasti kun isot maat menee taantumaan, niin se tarkoittaa sitä, että se kerrannaisvaikutukset jopa isompi vielä siellä. Ja tämä maailmantalouden kasvu, niin nämä kaverit ennustaa, että se olisi alle 2% tänä vuonna. Tosi hidasta, jopa hitainta 40 viime vuoteen. Se on kyllä aikamoinen saavutus. Tämä tarkoittaa että investoinnit on umpiäässä, varsinkin kun kiristyvä rahapolitiikka, eli ne akuankkarahat, jotka on kylvätty markkinoille, niin ne imastaan nyt pikkuhiljaa pois. Se tarkoittaa sitä, että raha alkaa olemaan niin kuin vähissä. Joo, Suomi-firmoille tämä ei tarkoita hyvää, koska Suomi-firmat on usein tämmöisiä investointihyödykkeiden viejiä. Että jos maailma ei tarvitse nyt semmoisia, niin niiden kysyntä on alamaissa. Et nyt täytyisi oikeasti keksiä, että mitä siellä meidän portfoliossa on semmoinen, mikä saattaisi sopia tähän ajanhetkeen ja sille olisi hyvin kysyntää. Ja just näin. Ja sitten toisaalta oli vihreästä siirtymästä ihan mitä tahansa mieltä, niin jos sillä tekosyillä saadaan, lainausmerkeissä tekosyillä saadaan niin kuin jäätäviä investointeja Suomeen, niin ei aleta niin kuin natisee niistä niin kuin detaleista, että no joo, mutta kun vihreä siirtymä, se on tyhmää, koska se on ihan se sama. Jos me saadaan tänne vaan investointeja, niin se on meille hyvä juttu. Et nyt nämä niin pitäisi niin tämä tällainen niin nämä tyylipisteet ja se, että me koko ajan niin vedetään niin tyylikkäästi niin jonkun fiiliksen mukaan siltä, että me näytetään hyvältä, niin tällainen tekeminen pitäisi nyt vaan lopettaa ja ymmärtää se, että tässä niin kuin ehkä jossain aikavälillä tulee jonkunnäköinen elonjäämiskamppailu ja nyt olisi niin kuin hyvä vetää niin kuin valmistautua tällaisilla toimilla, että tänne vaan kaikki investoinnit, mitä ikinä kynnykselle saadaan. Ei olla nyt niin granttuja näistä asioista. Et pitää laskea vähän sitä rimaa samalla tavalla kuin yökerhossa pikkutuntia-aikana, niinkö? No esimerkiksi. Joo. No niin, kohta 5. Monet sijoittajat harkitsevat reippaita allokaatiomuutoksia ja bondit on taas tullut ikään kuin estraadille pitkään aikaan. Ja näinhän se on. Et sinänsä vaikka korkosijoitukset on huonoja, kun korot nousee, koska se tarkoittaa sitä, että se diskontopaperin arvo laskee, niin nyt jos pysytään lyhyen koron päässä, missä rahasto voi niin kuin sijoittaa johonkin lyhyeseen korkoinstrumenttiin, ja sitten se saa sen 3,5% edes tuottoa, ja sitten se rullaa sen eteenpäin, niin tämähän on ihan tervetullut juttu. Niin, tai pysyy sitten niin kuin loppuun asti siinä sijoituksessa. Sitä mä tarkoitan, että jos se erääntyy 2 kuukauden kuluttua, niin sitten rullataan se eteenpäin. Niin, tai siis voihan se olla vaikka 10-vuotinen sijoitus, että jos se 3, 4, 5 pinnaa jo antaa tuottoa, niin moni katsoo tässä vaiheessa, että hetkinen, että osakkeet, kasvunäkymät on vähän nihkeetä ja ne perustuu näihin toiveisiin, jotka todennäköisesti olisi kiva, että ne toteutuisi tuolla tulevaisuudessa, mutta tänään tässä hetkessä
mulle bondeista annetaan tämmöisiä tuottoja. Jahas, pitäisiköhän tässä nyt pitkästä aikaa niin kuin harkita ihan eri tavalla. Niin nämä propellipäät, kun ne näihin kysymyksiin vastaa, niin sanoo, että Excelitään pyörittää. Niin, että nyt oikeasti, että ei se ole pelkästään, että nyt on vaan yksi instrumenttiluokka, mitä kaikki katsoo, vaan nyt oikeasti sitten, että näitä isoja allokaatiomuutoksia saattaa tulla, että joku ei ehkä näekään niitä tulevaisuutta niin valosana, että se tässä heti loppuvuonna jo hommat käynnistys, vaan että oikeasti tässä pidempiaikainen siivu voidaan laittaa jonnekin aivan muualle, kuin sitä on viime aikoina tehty. Kyllä, tosin korkokäppyrä on aika lailla niin kuin flättinä, eli siinä mielessä sä et periaatteessa saa hirveän paljon korkeampaa korkoa niin kuin 10-vuotisista kuin lyhyemmästä päästä. Et siinä mielessä niin ehkä se viisaus olisi nyt sitten pysyä näissä niin kuin lyhyen koron Ehkä joku näkee, että tämä korkojen nousu onkin lyhytaikaista, että se saattaa ollakin, että kun tämä lässähtää, niin sen jälkeen se 10-vuotinen, sieltä tehdään isosti hilloa siinä, että se korot tuleekin alas seuraavaksi. Jos näin käy, niin he on näissä ennustuksissaan niin kuin kohillaan, mutta who knows? Tämähän on tämmöistä Mutta näin siis markkinat kuitenkin näyttäisi veikkaavan, eli että tämä korko tavallaan niin kuin nousee nyt ja sitten se laantuu ehkä nopeastikin. Pidemmällä aikavälillä, niin se laantuu siitä joksikin muuksi. No sitten oli semmoinen huomio, eli jos nyt vaikka vuosi sitten niin kryptot oli kuuminta hottiin, digitaalinen kulta ja kaikki muu, niin tällä hetkellä nämä propellipäät, nämä 500 tyyppiä, niin kyllä se kryptokupla on hetkeksi puhjennut ja kukaan ei tiedä, mikä se hetki on. Onko se niin kuin tämmöinen silmänräpäys vai joku pidempi hetki? Niin just. Ja sinänsä kryptothan on puhjennut noin 30 000 kertaa tässä matkan varrella, että mene ja tiedä. Tämä ei ole mikään kannustus puolustuspuhe suuntaan tai toiseen, mutta, mutta tällä hetkellä. Niin, tietyn ajan hetken snapshot, miten nämä propellipäät tilanteen näkee. Ehkä vikana sitä sanottiin, että riskejä pelätään, mutta kukaan ei osaa sanoa, että mikä se riski nyt on tässä tilanteessa. Me ollaan nyt siirrytty käytännössä vähän niin kuin jopa aika brutaalisti nollakoroista tämmöisten korkojen maailmaan, nousevien korkojen maailmaan, mihin me siirrytään seuraavaksi. Mitä tämä aiheuttaa siinä, että mikä se firman suurin ongelma, että onko se, että toimitusketjut on niin kuin ihan shaissena, sieltä ei tule mitään tavaraa, onko se, että palkat raketoi, vai onko se, että kuluttajilla ei ole mitään niin kuin ostovoimaa, että tuotteet ei mene kaupassa. Kukaan ei tiedä, mikä on se meidän pahin riski tällä hetkellä. Että tästä on niin kuin tosi vaikea ennustaa. Totta kai kaikki näkee, että sakkava maailmantalous, ainakin hetkellisesti, se on iso ongelma, koska silloin monet firmat on ongelmissa jo pelkästään sen takia, että oikeasti kauppa ei käy. Mutta se, että mitä riskejä tässä pitäisi olla, mihin pitäisi varautua, niin kaikki näkee vähän tilanteen eri tavalla, mutta se on yhteistä, että riskejä on ja aika paljonkin tällä hetkellä. No niitä on geopoliittisella tasolla, siis puhutaan siis paitsi Venäjä, Ukraina, Venäjä, NATO-maat, niin Yhdysvallat, Kiina ja näin niin kuin päällimmäiseksi ja sitten on muitakin riskejä. Konkreettisimmillaan, niin mä sanoisin, että ne riskit ovat kuitenkin se, että niin kun, kuluttajilta ostovoimaa loppuu, että kuluttajien ostovoima tippuu jyrkemmin kuin koskaan aikaisemmin maailmanhistoriassa. Silleen kikkavitosta siihen ei ole ratkaisu. No siis ei, koska niin kun, rahaa ei voi tehdä olevaksi. Twitter on tällaisen, mä saan kovaa palautetta, mä ajattelin, mä käytän tämän tässä rahapodissakin, mutta se pointti on se, että sä et voi vaan helikopterilla rahalla nyt niin kuin paikata tätä tilannetta, koska meillä on inflaatio päällä samaan aikaan, kun ostovoima katoo jengiltä. Mutta se pointti tässä on, se tärkein pointti on se, että niin kuin todennäköisimmin me mennään tähän seuraavaan lamaan just tätä kautta, että kuluttajan ostovoima niin kuin oikeasti pysähtyy parhaimmillaan kuin seinään. Ja tässä olisi niin kuin hyvä muistaa se, että kun ollaan tuijotettu pörssikursseja ja ne niin kuin isoimmatkin dropit, niin ne korjaantuu 3 kuukaudessa. Niin nyt on niin kuin vuosi sitten kuitenkin tapahtunut iso rakenteellinen muutos. Markkinat, niin kuin, jos puhutaan arvopaperimarkkinoista, niin siellä on tapahtunut jotain isoa ja erilaista. Mitä? 14 vuoden jälkeen ultralöysä rahapolitiikka on muuttunut kiristäväksi rahapolitiikaksi, koska inflaatio.
Ja vaikka se inflaatiokin hillintyisi johonkin 6% tai 5%, niin se on edelleen aika korkea inflaatio. Ja näin ollen, niin tuolla ei ole nyt sellaista niin kuin lisää rahaa etsimässä lisää sijoituskohteita, vaan se on niin kuin negatiivinen tämä juttu. Tässä on niin kuin markkinoilla tapahtunut muutos. Taloudessa on tapahtunut muutos. Ja taloudessa se tärkein muutos on just se, että kuluttajien ostovoima maailmassa on niin kuin tippumassa, niin kuin free fallia. Ja sen vaikutus talouteen, niin eihän se tapahdu viikon yli, kun tämä niin kuin ostovoiman tippuminenkin siinäkin kestää vuosi tai kaksi. Niin nyt kun tämä kuluttajien ostovoima niin kuin kyykkää, niin siinä kestää aikansa ennen kuin se niin kuin menee niin kuin taloudesta läpi. Ja mitä nyt tapahtuu, niin korot on noussut energiahinnan lisäksi ja bla bla bla. Ruoka ja kaikki on noussut. Niin mitä nyt tapahtuu? Nyt niitä korkoja korjataan tässä pitkin vuotta, on korjattu. Ensimmäiset on yllättynyt siitä, että se korko on tosiaan 365-kertaistunut. Joku laittoi viestiä, että aikaisempi korko oli 0,05 ja nyt se on 3, jotain ja näin. Tässä kestää aikansa. Tämä ei tapahdu niin kuin viikossa. Ja sitten kun kuluttaja näin ollen niin alkaa myymään kämppiä, alkaa yrittää, niin kuin, alkaa taistelemaan sen kanssa, että se arki pystytään rahoittamaan, niin se totta kai tarkoittaa sitä, että kulutustottumukset muuttuvat. Ei osteta kaiken näköistä härpäkettä mistään nettikaupoista enää. Ei enää osteta ruokaa K-kaupasta, koska se ruokakassi hinta tuplaantui. Hakeudutaan liiteliin. Siis kaikessa näissä muutoksissa kestää väkisinkin aikansa. Ja sitten loppupäässä, niin siellä on niin kuin konepajateollisuuden firmat, joiden tilaukset loppuu seinään 2 vuoden jälkeen. Joo, mutta tässä on varmaan suurin ero tässä kuluttajan ostovoimassa ei välttämättä se, kuinka kuluttaja kuluttaa, vaan luottamus. Kuluttaja silloin, kun se näkee, että nyt on niin kuin vaikeat ajat, niin se kiristää vyötä ehkä pari napsua enemmän kuin hänen edes pitäisi, koska hän saattaa myös itsekin varautua siihen, että okei, nyt näyttää heikolta, kaikki hinnat nousee, niin tehdään niitä, varsinkin nämä kestokulutushyödykkeet, asunnot, kämpät, isommat kodinkoneet, kalusteet, tämän tyyppisiä, ne leikataan. Totta kai siellä ruokakaupassa käydään. Eihän se niinku, siellä voidaan jotain pientä justerausta tehdä, mutta se ruokasäkin hinta on varmasti suurin piirtein samoissa tai jopa enemmän johtuen inflaatiosta kuin aikaisemminkin. Siitä ei ihan hirveästi voi nipistä. Mutta se luottamus, eli teenkö minä omassa taloudessa niitä päätöksiä vai en tee, niin se voi niinku muuttuu tässä kaikkein eniten. Mutta siis kun mä luulen, että se on siis valitettavasti kuulijoiden keskuudessa päättäkää te. Mä väitän, että monella se ei ole edes luottamuskysymys enää, vaan siis se itse on osunut jo tuulettimeen. Et siis jengillä on oikeasti alkaa niinku rahat loppuu niinku puolitiessä kuukautta. Ja niinku on pakko niinku yrittää keksiä jotain keinoja, millä sä saat sen hoidettua. Ja siis se, että sä huutelet niinku hallitusta apua, että hei, että mun asuntolaina tuli kalleiksi, että korjatkaa, niin eihän se tietenkään, kaikkihan sen ymmärtää, että eihän se niin mene. Vaan sun on pakko niin kuin sopeuttaa sun taloutta ja niin kuin tulevaan tilanteeseen. Ja niin kuin tiedetään finanssikriisin jälkeisestä niin kuin dipistä, niin ne yhtiöistä, jotka sopeutti ekana ja rajuimmin, niin ne pärjäs parhaiten. Ja tämä on ehkä se niin kuin viesti tässä niin kuin tavallaan, kun jengi kuuntelee sitä, ajattelee sitä, että miksi mullakin on esimerkiksi niin kuin synkkä näkemys tulevaisuudessa, mä voi sanoa jotain positiivista. No siis en mä nyt ala valehtelemaan, että jos mulla on tällainen näkemys, niin kai mun on pysyttävä siinä, ja se mun pointti on se, että se on kuitenkin jonkunlainen palvelu sille, että jengillä on mahdollisimman paljon kiitorataa valmistua siihen mahdolliseen ikävään, mikä tulee. Ja siis niin kuin, näinhän sen on oltava. Eihän se, niin kuin, se, joka sopeutuu ekaksi, niin se pärjää sitten loppupeleissä paremmin kuin se, joka vetää niin kuin tallapohjassa suoraan niin kuin jotkut tekee sen oman talouden sopetuksensa pakon sanelemana, Joo. Mutta jos suurin osa porukasta uskoisi näitä propellipäät sanoo, että tämä on lyhyt taantumalama, 5 vuotta niin se on ohi. Eihän nyt 5 vuoden takia sun pidä välttämättä. Siinä sä oot oikeassa. Niin,
että vetääkö nyt jokaisen henkselit kireelle ja pari napsua vyöstä pois ja väännät kaikki hanat kiinni. Ei välttämättä, vaan jos sä itsekin mielät, että se on niin kuin lyhytaikainen, niin nyt menetään vaikka velkarahalla tästä yli ja tehdään niitä järkeviä valintoja, kun muut tekee toisen suuntaan, niin sä itse kontraat häntä siellä markkinoilla, teet itse vaikka niitä hankintoja, firmat on ihan pulassa, että ne dumppaa mitä vaan. Kuuli esimerkiksi, että loppuvuonna monet rakennusliikkeet dumppasi taseestaan pois valmiita kämppiin niin kuin isolla alennuksella ihan vaan sen takia, että saa niin kuin siistittyä sitä vuoden lukuihin sun muuta, että periaatteessa jos on mahdollisuus ottaa jotain riskejä, koska riskejä nyt on tarjolla kaiken näköisiä, niin jotkut tekee näin. Joo, ja siis mä ostan ton ajatuksen ihan täysin, ja jos tässä maailmassa käy niin, että se valo tulee syksyllä, niin... Se on kerrottu, se tulee. niin ilman muuta. Just näin. Mutta toisaalta hei, nämä samat tyypit, nämä oli missannut esimerkiksi tämän vuoden osalta, koska ne oli niin kuin ennustanut myös aikaisemmin näitä hommia, niin ne oli ihan täysin missannut tämän elinkustannusten eli inflaation aiheuttaman nousun tähän kuluttajille ja osakemarkkinadippiin, mikä siis viime vuonna tuli, niin en sitäkään nähnyt tässä, että mä en tiedä kuinka paljon näihin 500 niin kovapalkkaiseen strategistiin voi uskoa, vai puhuuko ne vaan nyt lämpimikseen? Niin, pitäisiköhän meidän alkaa lähettää englanninkielisiä lähetyksiä, no joo, leikkinä. Mun pointti tähän kohtaan ja tähän aiheeseen niin on lähinnä vaan se, että miettikää itse kukin, koska näinhän se niin kuin kanta syntyy, miettikää sitä, että miten nopeasti kuvittelette, että niin kuin iso suuri talous, länsimaalainen talous, tulee pysähdyksiin. Että tapahtuuko se viikossa vai voisiko se olla niin, että vuoden aikana, kun korkoja korjataan, niin kuin asuntolainakorkoja korjataan vuoden aikana, niin se tulee niin kuin, se ostovoiman pieneneminen kuluttajille tulee niin kuin sitä kautta pikkuhiljaa. Sähköisessä on tullut niin kuin aika lailla keittiöovesta sisään niin kuin ryminällä ja sitten on niin kuin muita juttuja. Voisiko se olla, että tässä niin kuin pysähtymisessä kestää jonkun aikaa? Voiko se olla, että koneen tilaukset, jotka ulottuu niin kuin 3 vuoden päähän, niin ne on siellä olemassa ja sitten jossain vaiheessa niin niitä sinne ei tulekaan lisää sinne loppupäähän ja se on se, mikä kuvastaa sitä. Tai sitten jotain haamutilaukset, ne perutaan. No sekin on kuulemma mahdollista. No anyways, sä oot siis täysin oikeassa siinä ja niin kuin monet muutkin, että hei, että totta kai, että nyt kun paikat ja niin kun tilanne vaikeutuu, niin tulee tilaisuuksia. Mun viesti on vaan se, että yleensä kun niitä tilanteet vaikeutuu, niin siinä kestää jonkun aikaa. Nyt tämä vaikeutuminen sitä ei ole ollut edes 6 kuukautta. Tämähän ei ole niin kuin reaalitaloudessa näkynyt vielä missään. Niin, tämä ei ole mikään hiustenleikku, mikä tapahtuu vartissa ja se on sen jälkeen done. Talous, että vertauskuvannollisesti tämä on ehkä semmoinen iso öljytankkeri, joka kääntyy hemmetin hitaasti. Et jos se on ollut menossa väärään suuntaan, niin ennen kuin kapteeni on pyörittänyt ruoria, se on oikeasti saanut sen koko tankkeri käännettyä, vauhdin hidastettua, uudestaan niin kuin kiihdytetty siihen toiseen suuntaan, niin tässä kestää iäisyys. No, se on just näin, että siinä vaiheessa, kun sä oot ensin vetänyt sen ruorin niin kuin täysin styrpuuriin, niin ratin niin pitkälle oikealla, kun ikinä onnistuu, mitään ei tapahdu, se tsekat, mitään ei tapahdu, hei nyt se liikkuu, nyt on tilaisuus oikasta, eihän se näin mene. Ja sitten jos tämä öljytankkeri oli tämmöinen vertaus tästä, niin tämä ultralöysä rahapolitiikka, niin se voi vertaa vaikka ripuliin. Eli jos nyt on ollut 14 vuotta ripulia ja sen jälkeen se vaihdetaan kertaheitolla ummetukseen, tämmöiseen ylikireeseen, niin kuinka hyvin talous sopeutuu siihen, että sulla on 14 vuotta ollut vaipat housuissa ja yhtäkkiä sä tarvit jotain aivan muuta lääkettä, jolla sä... Laksatiivia, laksoberonia koko rahan edestä, litran sitä. Niin kyllä mä sanoin, että tämä on vähän semmoinen toive nyt näiltä strategisteilta tämän vuoden osalta. Onko tämä nyt niin kuin Rahapodin virallinen kanta? Nyt muista se, että meillä on ollut mennyt aika lailla nappiin tässä niin kuin tähän mennessä, niin nyt ei voi kuin periaatteessa hävitä. Me voitaisiin vaan niin kuin todeta, että me oltiin oikeassa ja ratsastaa sillä seuraavat 5 vuotta. Ja... Ongelma on siellä, että meillä ei enää kristallipalloa täällä studiossa. Miten niin? Yleensä kun me ollaan sitä vähän hivelöity ja katsottu sen sumeen linssin läpi, niin me ollaan itse asiassa aika kirkkaasti nähty asioita, mutta nyt se ei ole täällä, niin tämä on nyt paras, mitä meiltä löytyy. Onko? On. Mutta
asioita, mitä me täällä Rahapodissa halutaan etenkin mulkoilla tänä vuonna, No niin. koska semmoiset voi oikeasti tätä historian kirjoitusta muuttaa radikaalistikin. Otetaan nyt vaikka, että Jenkkilän asuntomarkkinat. Että se, että Suomen asuntomarkkinat, niin se ei keikata Maailmaa. Se ei maailmaa mihinkään suuntaan, mutta Jenkkilän asuntomarkkinat, koska siellä on niin kuin isot voimat kyseessä. Ja sitten vielä, että Jenkkilän asuntomarkkinat on kuitenkin arvopaperistettu sillä tavalla, että silloin on heti kerrannaisvaikutus pörssiin. Jenkkilä koko maa on riippuvainen yksityisestä kulutuksesta. Jos asuntomarkkinat sakkaa siellä, niin kyllä se yksityinen kulutus, että siellä ei ihan samalla tavalla käydä ravintoloissa syömässä eikä käytetä näitä palveluita, palvelusektorin kysyntä, se on kaikki riippuvainen toisistaan. Et tällä hetkellä se on mielenkiintoista, että kattelin noita, kun me puhuttiin joskus joitakin kuukausia aikaisemmin, että Jenkeissä tämä 30-vuotinen asuntolainakorko, se huiteli 7% tasossa, niin nyt se oli tullut jopa pikkusen alaspäin, että se oli enää vaan 6,4. Mutta on se kuitenkin ihan ok lukema, mutta ei se historian kovimpia. Et siellä kuitenkin, jos otti sen pidemmän chartin tästä, niin siellä kolkuteltiin varmaan 20%, vai olisiko ollut jopa yli tuossa, sanotaan vuosikymmeniä sitten. Mietit, että maksat viidenneksen asuntolainasta korkokuluna vuodessa. Mutta jos täällä Jenkkien asuntomarkkinaan tapahtuu jotain radikaalia, niin se muuttaa tämän ennustuksen niin kuin kertaheitolla. Voihan se muuttaa vaikka positiiviseen suuntaakin. Että jos porukka saa sen luottamuksen takaisin, että hei, tästä mennään läpi, että heilahtaa, että nyt alkaa niin kuin villi asuntokysyntä, oli korot mitä vaan sitten, niin mikä ehkä nyt on niin kuin se ensimmäinen mahdollisin skenaario, mutta jos se tapahtuu, niin who knows? Mun mielestä tässä on hyvä ehkä tehdä vielä sellainen pesäerä, että suhteellisesti Jenkkilät, kun joka tapauksessa mentiin minkä näköiseen pieneen dippiin tai ison kraateriin, niin Jenkkilät pärjää, tulee sieltä ulos voittajana, se on ihan selvä. EU, euroalue on niin kuin siis moniongelmallinen, pitkän ajan, siis kymmeniä vuosia oireileva talousalue, jossa ei ole tehty mitään tarvittavia rakenteellisia muutoksia, koska helppo rahapolitiikka, niin tämä on vähän niin kuin sellainen, tämä on vähän niin kuin 90-vuotias mummo, joka kaatuu kadulla, niin sen luut ei oikeasti ihan noin vaan niin kuin korjaannu. Jenkit on tässä vertauksessa 18-vuotias miesoletettu henkilö, joka on huippukunnossa, ja sitten sulla on Kiina. Sen iästä ei tiedä kukaan, kaikki sitä on tutkittu iät, ajat, kukaan ei osaa sanoa, minkä ikäinen Kiina on tässä vertailussa, mutta siellä on sellaisia niin kuin reppuselän kokoisia paiseita niin kuin, sen taloudessa, josta tämä kiinteistökupla on niin kuin se ehdottomasti isoin. Ja tämä ei ole vaan mun keksimä juttu, vaan suuri ja mahtava Xi Jinping, Kiinan pääjohtaja, Jumalasta seuraava tai ehkä ennen Jumalaa, niin hänhän on itsekin niin kuin me ollaan aikaisemmissa jaksossa todettu, että hän yrittää jollain tavalla saada aikaiseksi tällaista soft landingia siihen jäätävään niin kuin, kiinteistökuplaan, mitä siellä on. Onnistuuko? No se jää nähtäväksi, mutta että tässä on niin kuin hyvä muistaa, että tämä on niin kuin suunnilleen tämän trion pelikenttä. Että tämä on niin kuin tavallaan se, että jos puhutaan Jenkkilästä, niin joo, sieltä tulee pataa ja ne ottaa pataa ja sitten ne putsaa pöydän ja laittaa vähän epeksiä pintaan ja hinkkaa sen niin kuin puhtaaksi, sitten ne aloittaa uudestaan. Euroopassa me yritetään siirtää sitä niin kuin, sillä itsellään täyttää olevaa pöytää niin kuin paikasta A paikkaan B ja se kaatuu syliin ja se, niin kuin me kompuroidaan siinä ja se on liukasta ja se on, niin kuin näyttää mutapainilta ja me ei päästä yhtään mihinkään, koska me ei saada niitä rakenteellisia muutoksia aikaiseksi, me ei saada sitä pöytää siivottua siitä itsestään ja kiinalaisista, niin kukaan ei oikeasti tiedä, me tiedetään vaan, että se potilas oireilee aika pahasti, koska sillä on helkkari isot patit päässä. Mutta se Kiinan munkki, niin peseekö tämä munkki nyt oikeasti tämän Euroopan osteoporosista kärsivän mummon, että saadaanko me kuitenkin hopeisia täällä Euroopassa? Koska jos nyt miettii, että Xi, tämä presidentti Xi siellä Kiinassa, niin hän on niin kuin lisäajalla. Nyt pitäisi jotain isoa saada, jotta hän saa nimensä historian kirjoihin, koska
seuraavaksi kun sieltä tulee joku uusi johtaja, niin kukaan ei muista siitä enää sen jälkeen. Niin. Nyt pitäisi jotain isoa saada, että hän CV. niin kuin Mao Tse-tungin tai jonkun muun tämmöisen, että oikeasti muistaa semmoisen henkilön sieltä historian haminausta tai jonkun muun. Otin Taiwanin takaisin. Niin. No just se Taiwan on siinä juttu, että nyt hän on varmaan katsonut, okei, Venäjä, Ukraina, joo, nyt tässä, kun toi on vielä käynnissä, niin pitäisikö lipasta nyt jonkunnäköinen oikeasti täysmittainen sota Taiwaniin kohti, joku kauppasaarto, joku fyysinen saarto, joku muu painostus, millä tavalla se Taiwan nyt vaan niin kuin otettaisiin siihen Kiinan etupiiriin ja se olisi Xi, joka se nyt tekisi ja historiankirjojen hän palautti niin, ison häpeäpilkun niin, maailmanhistorian kirjoista jos ne lähtee tämmöistä kunnialliseksi lopuksi. Että jos tämmöistä lähtee tekemään, niin mä en tiedä, että ihan sama mitä se lähtisi tekemään liittyen Taiwaniin, niin se on negatiivinen vaikutus. Kyllä. Et se on ihan selkeä homma. Jos verrataan siis EUta ja Kiinaa, niin voisi kysymys kuulua, että kumpi näistä maista on, tai talousalueista on niin kuin ketterämpi. Että jotenkin tässäkin vertauksessa ottamatta kantaa niin kuin poliittiseen johtoon ja näin, mutta siis siellä ruohonjuuritasolla niin jotenkin tuntuu, että EU:ssa ollaan enemmän niin kuin tukien varassa, tukiletkujen varassa niin kuin itse kukin kuin Kiinassa. Meinaat, että se munkin paiseet saadaan jotenkin hoidettua pois, mutta näitä tukiletkuja ei saada täällä katki siitä muun muassa. No se on poliittisesti niin mahdottoman vaikea asia hoitaa. Tässä todennäköisesti sen takia mennään EU:ssa näiden tukien kanssa ihan siihen pisteeseen asti, että niin kuin se seinä oikeasti on tossa ja kaikki voi käydä sitä kokeilemassa, että tossa se on. Ja sitten vasta tehdään korjausliikkeet. No mitäs Kiinassa, kun siellä on pankit, nämä kiinteistökehittäjät, kiinteistömarkkinat ja kiinalaiset oikeastaan niitä ainoat omistukset on kiinteistöissä. Osa niin kuin hillonnut niitä kämppiä tyhjilläänkin arvonnousun takia. Niin voiko olla nyt, kun sieltä on ekan kerran saatu kunnolla näpeille näissä kiinteistöpelissä, että käy sillä tavalla, että kiinalaiset fiksuntuu, että ei enää näihin kiinteistöhöpötyksiin, että vaikka se Xi pumppaa, mitä pumppaa nyt sinne kiinteistömarkkinalle, niin se on tuomittu jollain tavalla se kupla romahtamaan, ainakin hetkellisesti. Niin, no siis Xihän on vaatinut, että kiinteistömogulit deleveroi, eli vähentää velkaansa, ja se niin kuin vaatii parhaimmillaan, siis kun on sellainen makea niin kuin keskusjohteinen talous, niin sä voit niin kuin mahtikäskyllä sanoa, että hei, niin kuin nyt teette niin kuin mä sanon, tai käy huonosti. Että se on keisari lähettää se pergamenttikääröön käsinkirjoitetun viestin eri maakuntiin, ja siellä sitten ruvetaan toimia sen mukaan. Niin, siis yritykset siellä, on nämä triljonäärit, niille on niin kuin kyllä viesti mennyt perille, että ne kiinteistöprojektit, niin nyt niin kuin jäitä hattuun, vähentäkää velkaa, niin kuin that's the only way, jos te jatkatte velan nostoa, niin me ei teitä enää tueta. Ja nythän näin. Mutta mennään eteenpäin. No sitten jos katsotaan vähän niin kuin Eurooppaa, niin se mikä meitä ehkä eniten kiinnostaa Euroopassa tällä hetkellä on varmaan Italia. No kyllä se vähän näin on. Tai siis niin kuin Ukraina on yksi asia, mutta niin jos puhutaan tästä taloudesta. Taloudesta tässä, niin no Italia ihan vaan sen takia, että nämä koronousut, siellä on uusi hallitus, siellä on vähän jo miekkailua komission kanssa, että miten hommat etenee. Että jos jonkun näköinen eurokriisi ihan vaan näiden korkojen takia nyt tässä käynnistys. Et jos mennään taantumaan lamaan, niin kyllä sieltä joku kriisi käynnistyy, et trust me. Et siihen voidaan antaa melkein käsi tuohon niin rahapodin pystin päässä niin lupaus, että näin tulee tapahtua. Kyllä. Niin, olisiko siinä sitten, että onko tämä nyt katalyytti numero 1, mikä voisi tapahtua tämä Italian kautta? No siis mun mielestä toi oli hyvä nosto. Siis mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että Italia on nyt sitten, niin kuin me tehtiin se kenraaliharjoitus Kreikan kanssa aikoinaan, ja nyt sitten Italia, joka on oikeasti järkelemäinen talous, niin on kiihtyvään tahtiin, niin kuin siitä on muodostumassa tällainen uusi Kreikka. Ja nyt sitten niin kuin sen lisäksi, että Italia on isompi ja painavampi ja tärkeämpi ja huolestuttavampi, niin meillä on Euroopassa ja maailmassa niin kuin ihan eri taloudellinen niin kuin tilanne kuin silloin Kreikan kriisin aikaa. Nythän niin kuin nämä 500 viisasta, niin nekin tietää, että täällä hommat ei ole ihan kondeksessa nyt tällä hetkellä.
ja kaikki tietää tämän inflaation ja kaikki tietää, että EKP on umpisolmussa. Silleen niin kuin sen pitäisi tehdä kaiken näköisiä asioita, kaiken näköisiä purkka- ja laastariratkaisuja huonosti hoidetulle finanssipolitiikalle tilanteessa, jossa inflaatio laukkaa. Ja on siis niin kuin joku tällainen katalyytti, joka niin kuin on rikkomassa sitä hommaa. Niin kyllä mun mielestä olisi todella hemmetin omituista, jos ei Suomen valtionjohdossa, EUn valtionjohdon, niin kuin, valtionjohdosta puhumattakaan, piirretään jonkunnäköisiä suunnitelmia sille, että Italia kriisiytyy isosti. Kyllähän sillä nyt joku pläni pitää olla, koska se on kohtalaisen todennäköistä, ja se voi olla, että tätä kautta niin tämä iso kriisiytyminen. Niin täytyy muistaa, että euroalueella euro on väärän hintainen kaikille maille. Tämä on niin kuin, tämän kanssa pystyy elämään tällaisen niin kuin reaktiivisen niin kuin keskuspankin kanssa hyvinä aikoina, mutta jos maailma menee tällaiseen niin kuin mustaan kraatteriin, tai siis edes euroalue menee sellaiseen kraatteriin, tämä niin kuin epäkohta korostuu entisestään. Mutta kun EKP, se on kädet sidottuna. Silloin tällä hetkellä sen tehtävä nyt vaan pitää kovaa korkoa ja yrittää sulattaa jopa sen omaa tasetta tällä hetkellä, mihin se on ostanut niitä nollakorkoisia valtiolainapapereita. Tällä hetkellä se EKPn suurin ongelma on varmaan se, että niiden papereiden arvoa tipahtaa radikaalisti. EKPn oma pääoma on kohta pakkasella. Et käytännössä, jos se olisi normaali firma, se olisi konkassa, mutta koska se on niin kuin EKP, se pyristelee vielä tämmöisenä zombiena eteenpäin. Et jos nyt tehdään se elvytyspaketti Italiaan tai johonkin muuhun maahan, niin se todennäköisesti tulee sitten niin kuin komission kautta, että sieltä kootaan taas nämä maksajat ja saajat. Italia varmasti hyppää suoraan sinne saamapuolelle, mutta Suomen pitäisi nyt valita, että jos tulee tämä elvytyspaketti 2.0, niin meneekö se siihen maksajien puolelle, onko meillä varaa nyt tässä hetkessä maksaa, kun pitäisi omiinkin budjetteja tässä leikkaa, vai pitäisikö meidän pomppaa suoraan sinne Italian parhaaksi kaveriksi, sinne saamapuolelle ja kertoa Ruotsille ja Tanskalle ja Saksalle ja ehkä Ranskallekin, että hei, Suomi on nyt tällä kertaa, ei ole nuiva vaan erittäin vastaanottavainen saamapuolen valtio, että meillä on nyt niin paljon omiakin ongelmia, että oikeasti meidän taloushan tässä on isosti kärsimässä. Mutta siis oikeasti, Mikko, mieti sitä, että EKPn oma pääoma voi mennä negatiiviseksi nyt. Ja mieti sitä niin kuin, ehkä niin kuin meidän muut 100 jaksoa takaperin, mitä me ollaan niin kuin Rahapodissakin puhuttu tästä tilanteesta. Ja tuossa niin kuin 50 vuotta takaperin, niin talous oli vielä ihan kondeksessa, siis niin kuin päällisin puolin. Eihän sinne rakenteellisia muutoksia oltu tehty, mutta siis niin kuin maailmassa asiat oli vielä kohtalaisen ok. Ja nyt ollaan tultu erinäisten kulmien kautta tähän tilanteeseen. Siis mä tarkoitan vaan sitä, että tämä niinku tapahtumaketju, hän on niinku ihan johdonmukainen. Siis menee huonompaan suuntaan koko ajan. Ihan niin kuin me ollaan sanottu. Ja siis tästä niinku olisi niinku sen takia mun mielestä niinku hyvä niinku tavallaan tajuta, että hei, kato, tuossa on toi tankkeri ja tuossa on toi kaari. Sitten kun katsot tunnin jälkeen, niin katsot, tuossa on se sama tankkeri ja tuossa on tuo kivi, mutta nyt se on lähempänä. Ja sitten sä katsot taas tunnin jälkeen, että no hittos, onko se kari tosiaan lähenee tuota tankkeria tai toisinpäin, riippuen miten päin katsoo. Niin kuin, jos se näyttää niin kuin katastrofilta, se haisee katastrofille ja se tuntuu katastrofilta, niin voisiko se niin kuin oikeasti vaan olla niin, että me mennään nyt katastrofia päin. Ja niin kuin sanottu, mulla ei ole mitään fetishiä tämän asian suhteen. Mulla ei mitään halua niin kuin maalata niin kuin taivaanrantaa pimeäksi, mustaksi, mutta päinvastoin. Mutta mun mielestä tämä niin kuin valtiontalouden hurlumhei ja tämä niin kuin tavallaan 500 viisaan, niin kuin tavallaan, jotka sinänsä istuu Jenkkilässä. Mutta jos ne istuisi Euroopassa, en tiedä miltä se sitten näyttäisi. Mutta kuitenkin, että tietynlainen tällainen niin kuin epäusko tähän tilanteeseen on jollain vallalla, että jengi ei niin kuin tavallaan syö tätä todellisuutta, mitä meillä on ympärillä. Joo.
puhutaan niistä sun muista fetisseistä sitten jossain muussa jaksossa, mutta mä ymmärrän tänne, että jos sä oot jenkkiläinen strategin, sä todennäköisesti sä oot siellä Wall Streetillä, siellä on koronasta ollaan hyvin jo toivuttu, sä käyt lomalla Floridassa vähän golfaamassa ja siellä aurinko paistaa ja imet sitä kuupalipreä siellä, niin tilanne näyttää vähän erinäköiseltä. Mutta nämä on nähtävissä, me haetaan nyt niitä muutoksia, että jos oikeasti nämä tapahtuu, silloin me ollaan Rahapodissa kiinnostuttu siitä, että mitä se vaikuttaa tähän, että nämä on vaan niitä riskejä, niitä uhkia, mitä tässä näkyy. Voihan olla, että Sanna ja kumppanit ja Olli Rehn ja kumppanit yllättää meidät positiivisesti. Siis, mä en pidättelisi kyllä hengitystä, mutta siis joo, totta kai, siis ei tämä ole niinku, siis mitenkään kiveen hakattu. Kyllähän tässä niinku pystyy asioita tekemään. Joo, tämä on kuitenkin dynaaminen talousalue. No ei ole, sori vaan, ei ole. Mutta on se varmaan kirjoitettu johonkin, että me ollaan halutaan olla. Mut se voi olla, että EKP onnistuu euroalueella pienentämään euromääräisien valtioiden pitämiään lainoja niin, että se tase niin kuin nettomääräisesti pienenee, eli se kiristää euroalueella rahapolitiikkaa samalla kun se kaataa niin kuin tolkuttomia määriä niin kuin fyrkkaa Italian talouteen, että se pysyy pystyssä. Niin pelkästään Italian talouteen. Niin. Okei, täsmäelvytystä sillä tavalla, mutta se olisi kaikki periaatteet vastaan, kun nyt on menty pro-rata-suhteessa. Ei, mutta siis tällähän on instrumentit jo olemassa ja kaikki. Tämähän on ihan funtsittu juttu, että näähän on näitä niin kuin vehikkeleitä, mitä on jo järkätty ja tähänhän tämä menee, mutta siis nyt mieti, että me torjut, siis ymmärrätkö sä yhtään, niin kuin miten niin kuin stratosfäärissä me ollaan näiden ongelmien kanssa? Tämä niin kuin ongelmavyyhti vaan kasaantuu ja niin kuin, mitään niin kuin mielikuvituksellisimmilla niin kuin, paikkauksilla korjataan tätäkin asiaa nyt sitten. Niin onko mä nyt ainoa, joka jolla on sellainen fiilis, että tänään on pakko loppua johonkin aivan niin kuin eeppiseen niin kuin pamaukseen. Ei kyllä nyt. Me seurataan, hei, trust me. Sitä tankkeria. Niin, sitä tankkeria sitten seurataan sieltä. Sopivalta etäisyydeltä sieltä rannalta, katsotaan kiikareilla ja särvitään sitten itse vaikka jonkinnäköistä juomaa siinä samalla. Mutta Suomi, nyt Suomessakin tapahtuu, eli vaalit huhtikuussa. Oletko muuten menossa ehdolle? Ei ole vielä kyselty, mutta olisi tässä aikaa. Okei, eli sä haluaisit lähteä? No en mä tiedä, haluaisinko mä lähteä. Kato, kun homma nimi, että siellä pitäisi nyt tällä hetkellä tarjoa joko leikkauslistaa tai sitten lahjuksia. Mulla ei nyt niitä ruskeat kirjekuoria ole tarpeeksi sitten. Sä et ole saanut sellaisia vai sulle ei ole annettavaksi? Mulla ei nyt annettavaksi sellaisia ruskeat kirjekuoria. Okei. Mä en ensinnäkään usko ollenkaan, ettei sua olisi kysytty. Tarpeeksi pontevasti. Sä haluat kääntää pöydän. No niin, siinä kuulitte liberaalipuolue, kokoomus, mitkä muut voi tulla mieleen. Niin, SDP, totta kai, hei. No siis joo, se olisi joo. Ei mennä siihen. Mutta siis tällä hetkellä ei ole mitään sellaista niin kuin agendaa päällä. Ei, me vaan viisastellaan täällä Okei, koska meillä on tullut vähän palautetta siitä, että me ollaan vähän poliittisia. Ja tämä palaute on kuultu. Minäkään en ole menossa mihinkään. Ei ole mitään niin kuin pläniä, ei ole mitään sopimuksia, en ole missään listoilla, en ole kenenkään pilolistoillakaan. Että siinä mielessä, niin, ja vaikka me sinänsä sitten oltaisiin, niin sitten me kerrotaan se ja sitten nämä jutut on lähes yhtä, tai siis täysin yhtä huonoja edelleenkin siitä eteenpäin, että ja kaupallisuudesta vapaata ja politiikasta vapaata ja näin. Mutta tosiaan, vaalit huhtikuussa. Ja sinne pitäisi päästä ja kansa huutaa nyt leikkausten perään, mikä on niin kuin aika yllättävää. No loppupeleissä mä en usko, että sinne juurikaan kukaan kävelee sisään leikkauslistoilla, vaan sinne mennään oikeasti lahjomalla kansa heidän omilla rahoillaan. Eli käytännössä... Eikö toi polku ole tullut vähän tiensä päähän? Tässä nyt niin nykyhallitus on tehnyt sitä niin viimeiset 4 vuotta ja nyt se kortti on vähän niin kuin nähty. Mutta ei suomalaiset urpoja, tyhmiä onhan ne. Tiedätkö, että jos sulla on niin kuin vaakakupissa, koska
sinne vaakakuppiin ei leikkauslistojen laatijat ei ole laittanut sinne vaakakuppiin tarpeeksi täkyjä. Et jos otetaan se kurinpalautus, leikkauslistat, niin sun pitää saada jotain hyvää, ja sun pitää oikeasti itse saada jotain konkreettista hyvää, niin se on niin kuin sanotaan, että ansiotulovero pois. Tai joku reipas leikkaus siihen kaikilta. Joku semmoinen, että mä kättelen tämän diilin saman tien. Et nyt jos sitä niin kuin nykerretään, että jotain miljardi pois jostain tuosta vaikka verotuksesta ja siltikin otetaan lainaa se 9 miljardia sijaan 8 miljardia tai jotain muuta, niin ei se toimi. Sillä ei ole mitään merkitystä, se ei ole mikään muutos. Se ei niin kuin muuta mitään tässä isossa kuvassa. No tuosta me ollaan kyllä aivan liikuttava sama mieltä. Tässä olisi helpointa tehdä se, että Suomi pomppaisi samaan kategoriaan Italian kanssa. Tässä me ollaan nyt katsottu tämä EU-peli loppuun asti, tehdään valtiosta ihan helvetin köyhä, hypätään sinne ikuiseksi saamapuolen valtioksi ja tehdään meidän kansalaisista rikkaita sillä tavalla, että täällä olisi oikeasti niin kuin järkeä käydä töissä, järkeä tienata. Järkeä tulla töihin. Niin, sillä täällä tavalla, olisi tekijöitä, kukaan ei kyseenalaista. Energiaa, yhteyksiä. Niin, kukaan ei kyseenalaista sitä. Hyvää koulutusta. Se, että jos tällä hetkellä nykymenolla, niin Suomi-neito on heikossa hapessa, niin ei se olisi paremmassa hapessa senkään jälkeen, mutta joku muu maksaisi sen hapen, sen happihoidon sille Suomi-neidolle. Se olisi sitten Saksa, Ruotsi, Ranska, jotka haluaisi olla niitä maksumiehiä tässä EU:ssa. Ja niin kauan kuin me ollaan EU:ssa, niin meidän kannattaisi mennä siihen periaatteessa samaan logiikkaan mukaan, mitä Italia tekee, eli kaikki irti, mitä saadaan. Kaakelitkin seinästä. Joo, no siis tämähän ei ole uusi virsi meiltä. Koskako se oli, kun me alettiin puhua siitä, että just nyt Suomen pitäisi ottaa 100 miljardia lainaa? No silloin, kun se olisi kannattanut ottaa, eli varmaan vuosi puolitoista sitten ehkä. Tai jopa 2 vuotta, että aika lentää tässä. No joo, 1,5–2 vuotta sitten, näin. Ja siinä niin kuin periaatteessa tausta-ajatus oli se, että kun tämä niin kuin systeemi tulee tiensä päähän, tämä himmeli, joka on niin kuin selkeästikin kriisiytynyt vuoden jälkeen, kun se tulee tiensä päähän, niin olisi hyvä, että me ei olla se mallioppilas. Me haastettiin Martti Hetemäkeenkin tästä. Se ei välttämättä ole hyvä, että me ollaan se mallioppilas, joka on hoitanut kaikki tosi nätisti ja hienosti, koska silloin me joudutaan maksumieheksi. Se on parempi, että me otetaan sitä lainaa, mutta investoidaan se johonkin järkevään, johonkin, joka ei voida roudata pois, johonkin aineelliseen, joka on Suomen peruskallion pultattu, jolla ei tee mitään, jos sä tuut ottaa ne vaikka kiskonpalaset veksi täältä, niin se ei tee ketään onnelliseksi. Joten joka jää tänne sitten, kun tämä finanssimaailma räjähtää mahdottomuuteensa. Niin, esimerkiksi, että nykyisin tämä Target 2-systeemi, vai mikä se nyt mahtoi olla täällä EKP:llä, missä periaatteessa näitä vastuita ja velkoja siirrellään eri euromaiden kesken, niin sitten kun se tämä homma räjähtää joskus lopullisesti, niin meille jää vaan velkoja, mitkä on paperilla, mitä me ei ikinä saada takaisin sieltä. Eli tästähän oli puhetta jo 5 vuotta sitten. Niin, että vaihdetaan ne velat nyt siihen, että me itse otetaan se velkaa, vaihdetaan se kiinteeseen. Kun meidän saatavat vaihdetaan veloiksi, meidän veloiksi. Tämä oli ehkä tämä juttu. Nyt tätä jonkinnäköinen strategia tähän EU-peliin, että nykyinen peli ei vetele. Ei. Ja ehkä se niin kuin mun mielestä, niin se mikä mua harmittaa tässä tietynlaisessa nihkeydessä niin kuin huutaa maailmanloppua, niin on se, että kun jotenkin toivotaan, niin kun ei ole sellaista kriisitietoisuutta, niin ei myöskään tehdä tarpeeksi isoja päätöksiä. Ja tästä on niin kuin konsulttifirmoista niin kuin hyllymetreittäin tutkimusta, että aina kun tulee joku kriisi, niin se, joka tarttuu härkää sarvista, tekee isot movesit, tekee niin kuin kovia päätöksiä ja tekee heti pystyyn paljon, niin se tulee ulos tästä niin kuin, voittajana. Ulos tästä niin kuin, tunnelista niin kuin voittajana. Se olisi niin kuin se, mikä pitäisi tehdä, ja valitettavasti meillä on ollut siis epäonnisesti niin kuin pahin mahdollinen hallitus just Suomen kannalta, Suomen talouden kannalta just tässä ajassa, kun me mennään
tällaiseen. Nämä päätökset olisi pitänyt tehdä, nyt nämä joudutaan tekemään niin kuin just sen pahimman tulipalan ja meihemin aikana. Ja se on niin kuin, se on sellainen paikka, että kun pitäisi elvyttää, mutta kun ei voi, koska inflaatio. Tietysti niin kuin, me ollaan niin kuin mahdollisimman huonossa hapessa, kun me tähän monttuun mennään. Mutta se, että mikä tämän vuoden iso juttu on se kuluttajan ostovoima, mihin me viitattiin tässä jo aikaisemmin, että nyt periaatteessa ne palkakorotukset on laahannut tosi paljon tämän inflaation perässä, ja nyt mennään siihen lamaan, niin siellä sanotaan, että mitään ei ole jaettavaksi, että oikeasti kättele toi 0,1 ja mene takaisin sinne töihin. Mä ihmettelen, että missä vaiheessa suomalaiset lähtee barrikaadeille, että missä vaiheessa tulee sellainen piste, että nyt riittää, että nyt oikeasti että nyt on hyvä, kun saa sen edes ruokasäki sieltä kaupasta enää hankittua, ja tässä on kuitenkin vähän niin kuin kuullut siihen keskiluokkaan, on hoitanut opiskelut, työpaikat, pitäisi olla oikeasti siellä, mutta kun ei riitä, kaikki maksaa niin hemmetisti, että miksi me ollaan päädytty tämmöiseen tilanteeseen, missä vaiheessa lähdetään sinne barrikaadelle. Et sen mä halusin niin kuin nähdä, että onko tässä kevään lopuksi, kun kaikki nämä kriisit kriisiytyy, sähköt, ruuat, asuntolainakorot loppupeleissä, että siinä vappuna nyt tapahtuu jotain isoa. Katsotaan. Joo. No sit hei semmoinen... Mutta siis, ja tuohon vaan nopeasti, tämä kuluttajan ostovoima, se on niin kuin hyvä mieltää, että jos viime vuonna inflaatio on ollut 10%, elämisen kustannukset on noussut, nyt yksinkertaistetaan, sanotaan, että se on ollut 10% viime vuonna, niin nyt jos tänä vuonna inflaatio on 0, niin se tarkoittaa, siis koko tämän vuoden 2023, niin sehän tarkoittaa sitä, että ostovoima on edelleen kaikilla 10% heikompi, myöskin tänä vuonna. Ei ole kuoppakorotusta. Ei, eli vaan jos tulee deflaatiota, eli hinnat laskee, niin me kurotaan umpeen se, mitä me hävittiin tämän korkean inflaation aikana. Ja tämä on ehkä niinku se pointti tähän, että miten tämä vaikuttaa tähän ostovoimaan. Että se, että vaikka inflaatio rauhoittuu johonkin 5% tai niinku 3% tai vaikka 0. Se on silti korkea inflaatio. Ja vaikka ei olisi, mutta kun meillä on ollut korkea inflaatio, niin se tarkoittaa sitä, että se kuluttajien ostovoima siitä on höylätty se 10, 15, 20% veksi. Siis kauttaaltaan. Ja siis niin kuin mietit, että sä oot niin kuin mahtikäskyllä köyhdyttänyt kuluttajien ostovoiman 10%. Se tapahtui viime vuonna. Nyt jos ei tänä vuonna tapahdu yhtään mitään ja hinnat ei enää nouse, niin se tarkoittaa edelleen, että ja ei nouse enää koskaan, niin se tarkoittaa, että edellisen vuoden seurauksesta suomalaiset on 10% köyhempiä kuin pari vuotta sitten. Sitten jos jotain vielä pitää lopuksi ennustaa tässä, niin mä sanoisin, että tänä vuonna voisi tulla joku iso pörssiruumis, esimerkiksi rakennusyhtiöistä. Että jos miettii, että nyt on niin vauhdikkaasti rakennettu tässä monta vuotta putkeen, nyt on hinnat tapissa, näillä rakennusfirmoilla taseet kuralla, kuluttajainto ja tämä ostovoima ihan nollissa tai jopa pakkasella, niin tämä yhtälö, se ei toimi. Että niille kämpille ei ole kysyntää. Niin jos nyt pitäisi jotain veikata, niin kaatuuko joku tämmöinen iso rakennusyhtiö tänä vuonna? Tämä voisi olla oikeasti semmoinen vähän niin kuin ennustus, ei mikään toive, mutta mikä oikeasti voisi olla ihan tapahtuukin. Eli jos periaatteessa nyt on niin kuin alkamassa uusia tonttirakennuksia, niin mä en tiedä, onko kysyntää niille ollenkaan. Sitten jos ne niitä oikeasti rakennetaan omaan taseeseen ilman sitä kysyntää, niin jossain vaiheessa käy sillä tavalla, että esimerkiksi Kaakkois on ihan täynnä semmoisia periaatteessa betonirunkoja, mitkä on jäänyt kesken. Voiko tämmöisiä tulla Suomeen oikeasti, että rakennetaan, mutta näillä kulutasolla, näillä ostovoimilla kauppa ei käy? No siis me todettiin jo, että uusien taloyhtiöiden, jossa on 80% taloyhtiövelkaa ja jengellä niin kuin siihen 70% omaa lainarahoituksella ostettu se 20% reaaliosuus itselleen, niin siis tuollahan on, ja on ollut lyhennysvapaa tai näin, niin siis tuollahan on asuntoyhtiöitä, jossa voi olla, että kukaan ei halua niitä omistaa mihinkään hintaan, koska siellä on yhtäkkiä jollain 54 kaksiolla on 3 tonnin rahoitusvastikkeet. Ja tälläkin hetkellä täällä on hirveä kasa vuokrakämppiä vapaana, eli periaatteessa valtiovalta, koska se on niin kuin
se voisi hyvin roudata jostain muualta Suomesta, tyhjentää sitä muita pitäjiä ympäri Suomea, roudaa vaan porukkaa, bussilastettaan tänne pääkaupunkiseudulle, jotta tämä kasvu pysyisi jollain tavalla käynnissä täällä. Niin, pääkaupunkiseudulla. Niin, pääkaupunkiseudulla. Mutta sitten taas koska jos sitä porukkaa ei roudata ja nämä tyhjät tilat pysyy tämmöisinä, ei tänne rakenneta mitään, ja se taas pysäyttää tässä koko Suomen kasvun moottorin. Tämä on tämmöinen dominopeli. Tämä on vaikea. Joo, mutta ei tietenkään tollakaan onnistu. No ei. No sitten vielä tämän vuoden osalta ajoitus kunniaan. Näin ihmeellinen vuosi, kun tästäkin on mahdollisesti tulossa, niin kyllä tämä on niin kuin täynnä peliliikkeitä. Että jengi myy panikissa, joku voi ostaa pelisilmällä jotain, kontraamalla siellä mukana, niin kämpät, autot, mökit, ihan mitkä vaan, voi olla semmoisia, jopa osakkeet, että vaikka yksittäisenä vuotena tämä näyttää vähän vaikealta, niin kyllä se varmaan helmiin joukossa on. Ja voi olla. Ja sitten kun Montussa on, niin mä kuulin pienemmän pankin toimarilta, että kun mä haastan vähän sitä, että joo, että sitten kun pohjalla ollaan omasta mielestä sitten ehkä siis vasta 2-3 vuoden kuluttua, niin silloin kun kämpät on ilmaisia, niin mistään ei saa lainaa, niin hän ties kertoa, että on paljon maakuntapankkeja, jotka haluaisi tämän lainakantansa kasvukeskuksiin, niin kuin sillä tavalla, että se lainakanta koostumus on enemmän sellaista, että lainotetaan kasvukeskuksen kämppiä. Et sitten kun ja jos ja kun se päivä tulee, että lainaa pitäisi saada silloin, kun pankkien taseet yleisesti ottaen on ihan kuralla ja ne ei lainaa mitään, niin se on siis nämä pienen paikkakunnan pankit, jotka sitten mahdollisesti on se, jolta sellaista lainaa sitten vielä saa. No hyvä tipsi, että ei muuta kuin karavaanilla kiertelee noita maakuntia, mutta tämä on just tämmöisiä, että mutta me Rahapodissa, me raportoidaan näitä parhaita moveja, mikä meille tulee mieleen, että jos sä kuuntelet meitä, niin voi olla, että sieltä löytyy näiden kaiken näköisten huonoja juttuja ja väärin näkemysten seasta, niin löytyy ihan muutama pieni timantin hippunenkin. Niin, juuri näin. Et ei muuta kuin stay tuned, but not stoned. Näin. Ja niin nyt oikeasti, niin tämä oli tämän vuoden ensimmäinen Rahapodin jakso. Mä oon täällä kaiken näköisten aineiden avulla pystyssä. Sä oot stoned. Mä oon niinku stoned tällä hetkellä, sydän pysähtyy ihan kohta. Mutta laittakaa palautetta. Tämä ei nyt ollut ehkä se timanttisin jakso tällä kertaa näistä asioista johtuen muutenkaan, mutta onko nämä koskaan ollut hyviä, mutta laittakaa palautetta. Joo. Ja laittakaa viisauksia tulemaan. Me ei niin kuin ilman teidän viisauksia pärjätä, että ulkoistetaan tämäkin, nämä viisaudetkin meidän kuulijoille, hyvin menee. Hyvin menee. Ei muuta kuin #rahapodi, rahapodi@nuude.fi tai kommentoitte tubeen, niin sillä lähdetään. Ensi viikkoa kohti. Moi moi. Moi.